Älä tuu vilkuta kameraa. Mitä sinä teet? Laitan ilmaa. Mutta minkä takia? Niin. Mutta minkä takia laitat ilmaa? Niin, minkä takia laitat ilmaa? Niin, nää on kyllä hyviä kysymyksiä. Isä, minkä takia laitat ilmaa? Että tää pysyis tää rengas tässä. Onpas pitkin hyvä. Ei. Haluan nähdä! Minkä takia toi on täyttä? Tahtan nähdä! Meinaat se vaunun renkaat tiukattaa? Yritän. Kasvaamas renkas. Tää vuotaa tää. Mutta minkä? Niin, minkä takia se vuotaa? Minä saan joka päivä vastailla vaan kysymyksiä. Vastaille siihenkin, minkä takia se rengas... Oipas... Minä pelkäsin. Pelästyksiä? Joo. Niin. Hyvätyks mä tänne? Yrettyyköhän toi muuten tonne? Ei. Mutta isä, jos päästään... Kyllä se muuten yle. Pidä sä toisen kädellä sit letkin, mutta ei se. Pidä siitä. Viljo, met... Täällä. Minkä takia? Tuossa on tapahtunut. Älä laske vettä. En tiiä. Mistä huokkaat? Tain on sisältä kuosasta, kun sen nukkuu. Älä mene sinne, Vilja. Älä mene. Pauva! Älä heittele täällä. Olisiko se siinä sitten? Pitäisikö katsoa varapyörät? Täällä on oikein joku asma. Täällä taitaa olla laavennus. Mutta minkä takia isä tarvitsee valoinkaan?
Täällä ei nyt näy sitten sitä ventiiliä. Sovitaan, että siellä on sitä. Sovitaan nyt, että siellä on sitä ilmaa. Kyllä se sitten tulee tarkistettua, kun sit varapyörää tarvitaan.